Morjesta vaan kaikille, meikäläisen Scope ja tervetuloa tähän uuteen videoon. Tässä videossa me pelataan Fortnitea VR-maailmassa. Jos teet kiinnostaa, hei, nähdään lisää tästä pelistä videoita, niin jätä tässä kohtaa liikeen ja tilaa mun kanava. Mä nyt on ihan törkeästi innostunut pelaa VR-laseilla, joten jos teet kiinnostaa noi VR-lasit, niin käykää tsekkaa, toi linkki tuossa alhaalla löytyy noi VR-lasit. Mä itse ainakin tykkään noista tosi paljon. Ja tää peli oli todella hauskaa, tuli pelattua tunnin tätä näin, joten toivottavasti tykkäätte tästä jaksosta. Tilatkaa mun kanava ja jaatkaa tätä videota kaikille teidän kavereille, jos nekin itsekin haluaisi lähteä testata tota peli. Mun mielestä oli oikeasti tosi hauska ja maksoiko se joku 30, et noin PLS-t löytyy kans tossa linkistä, et käykää tsekkaa. Mut nauttikaa hei tästä videosta, käykää hei ottamassa mun Instagramin ja Snapchatin haltuun, löytyy nimellä Scope, linkit tossa alhaalla, ja sä voit vaikka tämän videon jälkeen vaikka mennä sen sovelluksia seuraa. Mut joo, nauttikaa tästä videosta ja let's go! This is like when you're playing like Rainbow Six Siege. You know, you open to you and... Killing you. Me and... Drink it! Drink it! Drink it! Drink! Take it! I cannot give you! You cannot give you! I cannot give you! No niin, nyt me ollaan tutorialissa, missä meidän pitää lähteä nyt kävelemään. Hei kaveri, tuu sieltä takaisin! Takaisin sieltä kaveri! Hei! Tuu takaisin! Älä mene! Se on hauska tässä pelissä, että pystyt... Kiivetti. Mä oon siis vetänyt kerran tämän tutoriaalin, mutta nyt lennetään! Tää oli aika vaikeeta tää lentäminen mun mielestä tässä. Okei, nyt lähdetään puutustutaan. Yes. Pistoli. On niinku, mä oon siis vasen kätinen, mutta tää liikkuu tässä vähän tyhmä, jos mä käytän eri. Shoot the targets. Ai, ai, joi! Pick up the UMP and ammo. Joo, voisit tuota ne vaihtaa asetuksia. Smile the magazine into the pistetään magi. Sitten pitää meidän ladata. Shoot the targets. Otetaan kiinni, nyt ammutaan. No niin, tyypit, ottaanko tämmönen? Oi! Oi! Ei pystynytkään heittää. Se oli hieno! Ja nyt pistetään banaaniin suuhun, kaveri. Pick up the banana! Nyt pistetään poika banaania poskeen. Sitten tuo pansko oli hyvä. Ja nyt vedetään suoraan, no niin. Pidä ES, lani tätä koko yö. Pull yourself forward and release. Pick up the building resources. Hold down the trigger. Nyt päästään rakentaa kun portis. Nyt saatte nähdä tää. Release the trigger to build a tower. Oni kaverit, nyt rakennetaan. Nyt on Fortnite aika. Nyt on Fortnite aika. Mistä? Tuo ampuu mistä? Ai. Nyt kaveri ampuu. Tää niin olikä. Nyt saa moti. Okei, nyt mun pitää rakentaa tästä tai toiselle puolelle. Mä olin tosi itsevarma. Noniin, rakentti kyllä platformi. Ja me tehtiin se, katsoen. Me tehtiin se. Oh yeah! Oh, oh, oh! Arja tulee, arja tulee! Missä kapsuli? Kapsuli! Oh no! Noniin, ready? Yes! Oh my god, vitsi me löydetään korkealle! Noni! Me voidaan päättää mihin me sitä lähdetään. Mä en tiedä oikein mihin me lähdetään. Oho. Okei, ootteko te valmiina? Noniin. Ja me lähdetään tuonne noin. Noniin. Eject! Mä lennän kuin lintu korkeammalle. Ottakaa ihan hetki katsoa, että mulla on tämmönen pieni mainoskatko. Tää ei kestä kuin ihan muutaman sekunnin, joten kuunnelkaa tää ja nauttikaa siitä videosta, okei? Okay. Tää saattaa teitä monia kiinnostaa, koska te tiedätte aikaisemminkin, mä oon tehnyt Bluen mikrofonien kanssa yhteistyötä, joten tää pieni mainos on tehty kaupallisessa yhteistyössä Bluen kanssa. Ne halus tarjota mulle ja mun katsojille 15% alennuskoodin Bluen liikkeeseen, eli tuolla alhaalla on affiliate-linkki. Jos te klikkaatte siitä, menette tutustumaan Bluen mikrofonin valikoimaan ja käytätte mun koodia tuo, mikä tuossa lukee, eli Scope 15, niin saatte 15% alennusta
kaikista Bluen mikrofoneista, joten kannattaa ehdottomasti ottaa haltuun. Se on nyt heinäkuun viimeiseen päivän asti voimassa. Käykää tsekkaamassa, tutustukaa Bluen mikrofoneihin. Mä oon itse käyttänyt useiden vuosien aikana Bluen mikrofoneja, joten käy ehdottomasti tutustua, mitä heillä on tarjota sulle. Ja muista käyttää se koodi ja nauttikaa tosta. Ja kiitos kaikille hei, jotka on ostanut jo aikaisemminkin mun koodilla ja mun affiliate-linkin kautta näitä mikrofoneja. Auttaa meidän kanavaa ihan sika paljon. Ja nauttikaa hei tästä videosta, laittakaa like ja jatketaan videon pariin. Sika hauskaa. Vitsi, tää on hauskaa. Me lennetään katsella. On tää kyllä oikeasti vähäsen creepy, kun mä lennän täällä. Missä mun tiimi on? Pelaks mun tiimi sulistaa? Jos tää. Ja nyt lennetään taas. Oikeesti jos te kokisitte tän, tää on ihan uskomatonta. Oh my god. Me lennetään. Nyt pitää vaan löytää sitten droppi. Nyt pitää vaan löytää jotain tavaraa. Me voitais mennä tänne bensikseen. Bensiksellä yleensä löytyy snaggeriin, joten mennään vähän snaggerille. Kovataan näin. Otas se. Ohui, kato banaani ihan. Me. Tässä on hyvä. Wow. Ah, mä lataan ne tälleen. Katso, kattakaa. Mä lataan ne. Oh! Oh no! Saatiin se! Let's go! Mä klokkasin yhden tyypin. Ihan liian jännittävää, ihan liian jänskää. Victorin rojuus! Kys. Niin kuin te huomaatte, nyt me mennään ihan oikeeseen peliin, joten nyt lähtee fightti! Lähdetään pelaa Fortnitea VR-laseella. Tätäkin aikaa viimeksi, milloin me ollaan pelattu Fortnite. Muistakaa käyttää mun supportit kreatorikoodi tuolla Fortnite Item Shopissa. Pistäkää ajattomasti sinne aina 14 päivän välissä lähtee. Joten älä unoha pistää sitä sinne aina takas. Kiitos kaikille. Ja muista kertoa sun friendille. Hello everybody! Bra bra bra! Bra bra bra! This is like when you're playing like Rainbow Six Siege. You know? Hey! Why are you doing this? Why are you doing this? Everybody's like trolling me. Guys, stop this! I wanna get out! Let's go to the fight! Okay, where are we landing? I don't know. I haven't played this for a long time. Woo! We are flying to the moon! Where did she drop? Oh, I see you! Yeah, let's hang out, look at that. Where did you see the blue marker? Blue marker, yeah, I see that. Yeah, go there. Let's go there. Yeah. 4 squads remaining. We are flying! Boom! Me! On me! I didn't see even. Don't die. This is so much fun, man! I'm flying! On me! Oh, that hurts. I didn't know there's like fall damage. Oh. I haven't played this for a long time, but playing, you know, Apex Legends. So. It's like, let me shake it. You shake it. You have to shake it. Ah, thank you so much, man. Oh, I didn't know that. Thank you. Oh, wait, let me play it. You get health. You get shield. I get health. Thank you, man. I appreciate it. Now I'm full. Oh yeah, there's a person flying right next to me. Yeah, I see. Watch out. Careful, man. Yeah. I see. Oh, there's a crying baby also in the game. That's my little brother. Oh, okay, real brother. Okay. Yeah, he. Oh my God! Oh my God! I'm almost dying. Oh, whoa, man. Teammate, no! Just run. I can take it. Just run. No, run out of here, run. Why? Okay. You'll die. You will die. There I'll go. Sniper. Just run. Oh yeah, that's right. Oh my. I'm sorry, I tried my best. Hello, team. Hello. Hello, guys, let's go! Let's go! Let's go! You can do it! Let's win! Let go! Calm down, brother! Woo! To the air! Yeah, let's go! Goodbye. Oh, there's enemies! There! I cannot ping! It's you? There. Watch out! Scoping! Woo!
Oh no! Run, man! Run! Let's shoot them! They're way too good players. Copy. Yeah. I'm here. Good job, good job. I do not have any weapons. Hello, hello, hacker. Can you I open to you and killing you? Me and drink it. Drink it. Drink it. Drink. Take it. I cannot give you. You cannot give me. Yeah. I cannot give you. Look. There's the heal. Take the shield. Take the shield. X. Take it. X. There is the heal. Oh, behind you. Take the heal. Man, there. Oh! I died, man. Yep. Oh my god, I died. Että kun skouppi saat potti. Tää on juttu, kun kaikki näyttää 3D:ltä. Hienosti noi tavarat lentää se tolleen valintaa. Match over! Nämä on nopeet matseja. Mä oon vähän ujona, kotkupa, mä oon vähän ujo, voi ei. Ja mä sanon, katsotaan vaikea. Hello! Yeah, where are we going? I don't know. Siis mun tiimi näköjään jätti mut vahingossa. Okay, refinery. Ah, you can hear me. Okay, where are we dropping? Try to see if there is any people close to me. There might be, but I don't know. Protein shake! Let's take it! Shake it! Woo! I think the area is coming. Yeah, it's coming. I don't know how to get out. Yeah, there's the door. Oh my god. Yeah, the area is coming very fast. Oh, there's enemies! Oh man, I tried my best, you know. They were like hiding, you know. No, it was very hard. I know where they were. Am I a zombie? Come to me? I can move. Can you come to me? Yeah, I can. Revive you. Yeah, can you see me? It's weird. Yeah, I can. Just come here and I can revive you. I can't see anything. This the light? Over here. Just stay. Yep, let's move it. Oh my god, thank you, man. Oh, I have a knife. There, over here. Oh, I see. Okay, let's go. There's on the top, there's enemy. There, over there. On top of let's stay close. I only have shotgun. There's a banana. Oh, shit. Oh, they're watching! I got one down here! They're rolling, watch out! Oh, they got me. Dead? Yeah. Good? Yeah. Oh, it's very difficult, man. Sorry, man. Yeah, especially since we were supposed to have 3 people, but we only had 2 people, so... Oh, there's so many of them! Yeah, that's true. We did good. Tried our best. Down. Oh my god, I tried to help. Yeah, I got 2. Go around. Go around the back. Go around the back. Yeah, jump the fence and go around the back. Thanks. They're coming the other way. Can we revive him? Try to revive him. Mä en kestä tota revausta. Oh, they are shitting. Oh, just... Red is now shitting. Teammate done. Peace out. Down again. No, that's the other guy. Oh my god. Oh, they had good aim. I tried my best, man. Yeah. Nice try. Have a nice day. You too. Do, I don't know. No idea. We could go cemetery. There's only one guy that's going out there.
Okay, okay. I'm fine with that. Going there too? Oh no, we got another squad flying there. Oh, okay, we have to watch out. I don't care. Some people are... Might be like... I see two people. Hey! Max, come over here. Max. Well, shit, a little too left there. Yeah, it's fine. That's why I'm telling you. Okay, zone will be fine though, because if we can get there before they do, then we can pick them off when they come in. Oh, shit. It's close. Oh, what happened? There it is. Just a second, I'm fine. Oh, thank you. Whoa! Whoa! Teammate down. Oh, that... man, we have to help them. They're coming in. Oh, they're coming already. Yeah. Are they up there? Yeah, over there. Can I come here? I'm trying to revive. I don't know, halt. Just a second. There's. Hey, how are you doing? I may quicker? Have just given my location away in the most spectacular slow, way possible. Slow big circles. Slow big circles. Slow. Ah, okay. Yeah, slow big circles. You fine? Good? Good? Yeah, I'm good. Thank you. Oh. Teammate down. Oh, what? Man. What gun was he hitting me with? That was insane. Trying to help with this guy. There's a knife. Just get out of there. Just get out of there, guys. Yeah. You're trying. Oh, you're flying. I like this game. It's like, when you die, you're still alive. Yeah. Is that reviving? Like, what? I mean, yeah, what do we... If we revive him, Pop Chicken, there's loot here. Ow! God die? Damn it! No. Not yet. Oh, he's coming. Over there. I'll try and read him out. Grenade. Oh. Grenade. Oh! He's on top of the van. One of them's coming round. We've got two of them behind Pop Chicken. Yeah, he's coming by me. Around. Yeah, I'm trying to kill him. They're coming in Pop Chicken. They're inside Pop Chicken. One's coming round the side. They're gonna come in, Yeah, we're gonna have some come out through this door here. Inside the house. Just focus on zone. Yeah, let's go in area. I got one! Very nice. Oh, very I nice, tried my nice. Best! I died too. Get out of there, Mags. Oh, I'm trying. I'm a Spider-Man. Oh, you got a joke here. Grenade! I don't have builds! Oh no! There were no builds! It's so hard! That was rough. These people are crazy, man! Katsojat, musta tuntuu tää video taitaa olla tässä näin. Mä oon nyt pelannut tasan tunnin ja 8 sekuntia tässä näin. Ja mun on pakko sanoa, että nyt ollaan pelattu kyllä ihan älyttömän pitkään. Mä olin oikeesti tosi tyytyväinen näihin matseihin. Se on tosi hankalaa, kun mä oon vasenkätinen, niin mä joudun liikuttaa täällä mun oikealla kädellä, kun vasemmalla kädellä yleensä liikutetaan silleen, että mihin suuntaan sä meet. Ja sit oikealla tatilla sä niinku käännät sun suuntaan. Niin mulla se oli ihan vastapäinen. Kun mä olin vasenkätinen, niin siinä oli sekasin. Mut jos mä olisin ollut oikeinkätinen, niin sit tällä olisi liikuttu ja tällä olisi käännetty. Niin se oli tosi vaikeeta. Pakko sanoa, että on kyllä hauska peli, mun pitää pelata tota paljon enemmän, niin katsotaan miten me saadaan sitten paremmat scoret sit ensi peleihin. Mut hei, jos te tykkäsit tästä näin, jättäkää likee. Jos te olette itse pelata ja testata peliä, niin käykää ehdottomasti hommaa, tää oli aika hauska. Mun mielestä se maksoi jotain 30, mut jos teet kiinnostaa noin VR-lasit, niin linkki on tuolla alhaalla. Muistakaa jättää tälle videolle likee, tilatkaa kanava ja me nähdään seuraavissa VR-videoissa. Saa kommentoida tänne alas, niin katsotaan miten me voidaan ostaa. Kiitos kaikille ja moro! I don't know what you want. Let's have